ihana päivä tänään lasten kanssa. Aurinko paistoi, käytiin pyöräretkellä. Mitä sä äiti teet? Mitä sä teet? Mitä sinä siinä vielä teet? Mä sanoin jo ajat sitten, että nyt hampaiden pesuun. Nyt on iltapuheen aika. Ihan totta. Ja Ellakin osaa ajaa jo ilman apupyöriä. Miten aika kuluukaan. Nyt pitää osata nauttia, kun he ovat pieniä. Äiti, mä en saa tätä tahnaa. Iso tyttö, mikä siinä voi olla niin vaikeeta? Otat sen harjan, otat sen tahnan, laitat sitä tahnaa harjaa ja harja suun. Äiti on nyt koneella. Onks tässä jotain epäselvää nyt? Niin kuin Einstein sanoi, on 2 tapaa elää. Joko niin, että mikään ei ole ihmeellistä, tai niin, että kaikki on ihmeellistä. Miten? Mikä siinä nyt on ihmeellistä? Rai Jumala, minkä näköisenä sä tuut sieltä. Nyt Äläpä pese vielä, tuus tänne ne kuvat. Katsotaan fotopottiin tänne otetaan. Nyt ihanasti yhdessä iltapuuhilla tällä lailla yhdessä hassutellen. Nyt sit menet ja peset sen naama, etkä tuu enää. Tää oli viimeinen kerta, kun mä näin sutella oikeesti. Sitten vaan lapset nukkumaan ja Mikan oman pihan tuoreista tomaateista ja yrteistä tekemää pastaa ja hyvää sisilialaista punaviiniä ja ehkä jotain muutakin. Vinks, vinks. Sä mitä syöt? Ei ole. Ja mitä sä tuut siihen taas noin paskasena? No kun mä korjasin sen öljylämmittimen. Me kyllä se Öljylämmittimen. Öljylämmitin. Minä olen insinööri ja korjaan täällä vähän öljylämmittimen. Minä muuta osaa näprähkönen mun koneita, vaan milloin meidän elämästä on tullut tällaista helvettiä? Mullapa onkin kotona tollanen puuhapete. Aika kivaa. Elämä on kuin peili. Kun sille hymyilee, se hymyilee takaisin.